Siitä on varmaan kuukausia aikaa, kun tuolla Facebookin maantieryhmässä jengi oli jo laittu jotain postauksia sinne. Kauden viimeinen lenkki ja sisäkausi alkaa ja nyt on lokakuun 12. Ollaan Markun kanssa käyty aika hyvin maantielenkeillä vielä. Viikoittain melkein. Tällä viikolla meni vähän gravelin puolelle, koska oli rengas puhki ja edellisestä lenkistä mä en saanut sitä korjattua. Se edellinen maantielenkki, niin silloin oli aika märkää ja sitten mulla on tommoset Rubino Pro Speed -renkaat, tosi kevyet, rullaa hyvin, mutta sitten siinä märässä on se ongelma, että kun kivet tarttuu kosteeseen renkaaseen ja sitten menee puhki helposti. Semmonen juttu, mikä tuossa maantiepyöräilyssä on, niin vaatetus, se on vaikeeta, koska siinä ajaessa tulee se viima ihan eri tavalla kuin maastossa, ja mä nyt oon todennut silleen, että samaa lämpötilannetta pitää olla joku yksi vaatekerros lisää maantielle verrattuna maastoon ainakin, ja sitten jos on pitkä lenkki, niin jopa enemmän, mutta se tuulensuoja on tosi tärkeä. Tämän viikon lenkillä me lähettiin, niin olisiko ollut joku ehkä 6 astetta tai jotain, ja tippukohan se sitten sinne jonnekin 2 asteeseen tai johonkin, kun mä olin 9:30 aikaa ehkä kotoon, 3 tunnin lenkki. Mulla oli päällä joku, en tiedä, Merino tai sitten joku urheilukerrasto, synteettinen tuote, softselli ja sitten onko toi nyt pursuit? Elite Pursuit Jacket. Tuommoinen punainen, mikä tuolla on. Se on hyvä. Siinä on jotain stretsiä vähän tuolla niin kuin kainaloissa ja jossain. Kengän suoja. Shimano S1100X H2O. Kengän suojat. Nämä ei ole ihan paksuimmat. Täällä on vähän jotain tämmöistä pumpulimaista juttua, mutta sitten enemmänkin veden pitävyys näissä on hyvät. Sitten mulla on ollut noin RX8-kengät oli, ja nehän on aika kesäkengät, mutta näiden kanssa pärjäs silleen kuin 2,5 tuntia, ja sitä alkoi niinku tuntuu vähän varpaisviileetä. Tavalliset lyhyet maantiehousut alla, ja sitten noin paksummat sotavarusteet. Mä en tiedä, monta vuotta mulla on nää ollut talvel lähes päivittäisessä käytössä. Vähän repsottaa tästä joku tämmönen ommel tästä näin, mutta muuten niinku todella hyvin kestänyt. Ei ole pehmusteita, hyvä tuulisuoja tässä edessä ja näin pärjää ihan hyvin. Sitten joku myssy, sitten mulla oli jotkut neopreenihanskat, ne oli liian kevyet tolle lenkille pidemmäksi aikaa. Syksylläkin pystyy vielä ajamaan, kunhan varustautuu. Sitten mitä mä teen nytte? Tää Bianchi, niin kuin lausuntaan sun kuuluu. Tää on kyllä hyvä pyörä ollut periaatteessa, mut alusta asti mulla oli kuin Taimin maantierunko. Se oli liian iso ja sit tää on liian pieni. Tää on niinku 5-5 pitkä, tossa on tosi matala toi emäputki ja sitten kaulaputki on niin lyhyt, että mä oon jotenkin joutunut nyt vähän taistelemaan sen ohjaamon kanssa. Ja nyt mulla on niin kuin 11-senttinen stemmi ja mun sielu ei siedä sitä, että mä kääntäisin sen tonne yläpotenssiin. Niin, katsotaan mitä se tapahtuu seuraavaksi. Sori, mä oon nyt tulossa tuolta crossikisoista ja mutaa ja kuuma ja kaikkea, ei oo paitaa. Mä ostin tänään pyörän. Purin just äsken sen ja tossa on nyt tommonen Cannondalen Guard 7. 5.6. Vähän pidempi emäputki ja pidempi muutenkin. Tää ei ole kasausvideo, vaan tää on esitelmä siitä, miten maantietä voi ajaa myös vähän syksymällä, mutta katsotaan, jos tulee jotain kriittistä, niin ehkä nekin päätyy videoon. Mut ensin Pro Stealth.
Tietysti pitäisi kuvaa koko aika, että ne kriittiset päätyy tähän videolle. Kaikki kirrosanat ja muut semmoista onnistumiset. Mitä seuraavaksi tapahtui, niin mä aloin vaihtaa rengasta ja esitelmöin sit toisesta renkaasta ja sit mä hölisin tolle kameralle, mistä oli akku loppu jonkun aikaa. Ja oli joku tämmönen salaliittoteoria tai joku teoria muuten vaan siitä, että onko joku EU-säädös ollut silleen, että jotain niin kuin kunnon myrkkyliimoja, toimivia liimoja ei enää saa käyttää. Sitten mä kasasin sen pyörän ja eilen mä ajoin sateessa 1,5 tuntia tuolla pyörällä hyötyajoa ja piti olla tää GoPro mukana, mutta se oli tuossa olkkarin pöydällä ja ei ole kuvituskuvaa siitä, mutta Vittoria Rubino Pro Control 28 milliä. Mullahan oli nämä jo kesällä siinä Biankissa, mutta sitten kun tapahtui se episodi, että se etuvaihtaan kiinnike meni rikki ja mun piti laittaa se panta siihen, niin noin ei enää mahtunut. Mä oon nyt ajanut noin eilen sateessa ja tänään kosteessa ja sitten tuutte näkee, noilla ajetaan myös muualla kuin asfaltilla. Että varmaan ihan hyvin kestävät renkaat ainakin. Huomaa kyllä, ettei rullaa ihan samalla tavalla kuin ne speedit. Mutta God 7, pullotelineet lukuun ottamatta ja satula tolppaa ohjaalaakeriin niin kuin noit lukuun ottamatta, niin samat osat heitin kuin mitä oli Biankissa. Ihan mukavan tuntuista, että on niin kuin oikein kokoinen pyörä nytte. Kyllä siinä on vaan eroa. Tuo on vakaampi, tuo on siis jäykempi, sen huomaa niin kuin selkeästi, että kun runttaa putkelta, niin ei kyllä mene ihan hirveästi hukkaa. Mutta sitten sen, mikä huomaa, että kun tuo on, niin on vähän pidempi ja mä en tiedä, mitkä mitat tuossa kaikki on eri, mutta ei ole ihan niin semmoinen, niin että kun se Bianchi oli sellainen, niin kuin, että kun rattia kääntää, niin sitten tapahtuu tosi paljon asioita. Että tämä on ehkä vähän rauhallisempi, mutta ihan selkeästi maantiepyörä kyllä, eikä mikään retkipyörä. OG, tankoteipit, ties kuinka monetta kertaa käytössä. Mä sain myös noin tyyli, mitä, 30€, 5700 kahvat, et enää jo pyykki narui, niin jouduin taas pujottelemaan uudestaan noin tankonauhat niin kuin 100 kertaa. Niissähän ei ole enää liimaa oikeastaan jäljellä, mut vetää vaan tiukasti ja teippaa ne paikoilleen, niin kyllä ne pysyy siihen. Sitten lähdetään testaamaan niitä vaatteet ja pyörää. Exercise. Psst, ei mitään runningia. Mennään saattaa Ville töihin. Säätieto näyttää 0 astetta. Tää nousee nyt vähän tästä, mutta navigation routes navigate. Ajo eilen joku 30 kilsaa sateessa. Mä kävin hieronnassa ja kahdessa osassa se matka. Mulla on nyt vähän enemmän päällä kuin eilen. Eilen oli joku 7 astetta vissiin. Ei ollut kylmä ajaessa, mut sit kun veti tauon jälkeen märät vaatteet päälle, niin sitten oli kylmä. Oho. Varmaan pitäisi keskittyä tuohon ajamiseen molemmat jalat. Mitä? Molemmat kädet polkimilla. Tää on aika liukasta. Suositus on nyt se, että jos räplää puhelinta tai muuta, kattoo reittejä tai tollasia, niin oot märillä lehdillä, niin jalkaudu. Osa hanskoista ja hihoista toimii tosi hyvin yhteen. Mä en tiedä kummin päin nää nyt pitäis olla, että kummat on päällä. Mutkat vähän iisimmin. Ja tosiaan nyt vähän oli arpa tää pukeutuminen. Mulla on tommonen Shimanon paksukko aluspaita sitten. Sitten tommonen niinku ei ohuin softselli. En nyt taas muista mikä ton nimi on. Sitten toi Elite pursuit. Oisko hybrid jacket. Tästä mä oon tykännyt tosi paljon. Tää on tällainen maantien mitoitus ja ei lepata. Mä oon L ja M välis ehkä näissä yläosissa. Mut periaatteessa voisi olla M-kin. Tää on L. Mut sitten
Tuo softselli esimerkiksi, mikä mulla on, niin se on vähän eri mitoituksella ja ne taskut saattaa roikkua tuolla tämän takia niin kuin ulkopuolella. Et eilenkin kun katsoin, että vaikka oli tää sama takki päällä, niin sitten oli toi softselli oli myös kuranen. Sitten housut. Perus maantiehousut alla, lyhyet. Sitten pursuit, onko se pursuit thermal bib ehkä? Eli ne ohuemmat, missä on tuulensuoja vaan tuossa polvissa ja etureisissä vähän. Ja sitten nämä paksummat vielä päälle. Shimano maantiekengät ja niiden päällä noi pussukat. Nämä pussukat ei oo mitkään niinku mega lämpimät, mutta ne pitää tuulen hyvin ja ne pitää kosteuden pois. No niinku ylhäältä ne on kyllä täysin vedenpitävät, mutta sitten koska pohjat on avoimet, niin ne laskee sieltä sitä. Kun eilenkin ajoi se pidemmän aikaa, niin huomasi, että kengän reunat on märät. Jäätynyt hämähäkiseitti tossa. Erittäin hieno. Takki kans. Ei ole 100% vedenpitävä mun huomion mukaan. Mutta jos tulee niinku tihutusta, se pitää kyllä sen kosteuden pois ja pitää tuulen hyvin. Hengittääkin ihan silleen ok, ettei tunnu, että on jätessäkin sisällä. Mutta sitten eilen tosiaan vaan jo koko ajan sateessa, ensin se 3 varttia, niin kyllä huomasin, että softselli oli niinku pikkusen kostee. Toki sieltä sisäpuolelta tuli myös hikeä. Tää tekee varmasti maantierenkaalle hyvää. Tässä oli kai mun oikea reitti. Mitä? Suunta tarjoilee kyllä huoleltaan. Mä en tiedä, mistä mä olis pitänyt teleporttaa tosta poikittain. Ei tuot varmaan mitään kilometrin tunneliikaa mee. Mitä? Mä kaikki onhan jäässä. Mulla on sen takia tää suunto päällä, kun pitää mennä tonne vanhalle Tuusulan tielle ja ei oo niinku mitään haju, et mikä sinne on kaikista lyhyin reitti. Et aina löytää perille, mut nykyään kattonut, et jos haluu päästä suorin reittiin jonnekin verrattuna se, mikä on omassa mielessä mukamas suorin reitti, niin voi olla aika iso ero. Ja en ollut siis menossa tonne Malminkaarelle, vai jonnekin. Oli menossa Malminkaarelle. Ei kun mitä? Tänne! Ison luoton suunta tarjoilee, niin kuin aina. Erinomaisella suunnistustaidolla mä suunnon käyttö. Mikä se nyt on? Yritin tehdä sellaisen, että menee asfalttiin kokonaan. Gravel! Mä tiedän, tuleeko se sit kun sulla on niinku gravel-varusteet, onko se sit gravelia? Vai onko tää gravelia? Voi. Tää puhelin on niin p***iästä. Tiedätkö, kun sä yrität näin, kun sä et saa hanskoja pois käsistä, sit sä et saa niinku pois täältä pussista ja paljon käsiltä ja toimii tän läpi ihan niinku se ottaa jopa ton sormen jäljen. Joo. Mut sit vaan äsken niinku sä soitit mulle, sit tää meni vaan mustaks koko vehje. Oh. Hitto on muuten kuvauksellisen näköistä. Höyryy vaan toi. Joo. Sit Ville, onks meidän suunta tarjoilee vai Ville tarjoilee? Eli maantiekausi ei oo ohi ja Villa Tammikko. Se on kova tän pyörän manuaalissa. Siinä on hitosti kaikki varoituksia, miten tää on niinku, että tää on lightweight. Niinku, tää on niinku kisarunko. Että tän elinkaaren ei oo tarkoitus olla mitenkään maksimi pitkä, vaan tällä on niinku maksimi suorituskyky. Ja tällä ei todellakaan saa ajaa mitään offroadia ja ränttätänttää. Ja tulee helposti denttejä ja muuta. Eiks tää nyt on gravelia? No kun mä en just tiedä, että onko se pitääks olla gravel pyörä, että se on graveli. Gravel varusteet. Kai tää on silti sulle.
Tuo on ihan sika hyvä. Tää on jotenkin nätti tuo Knogin kello. Kun... Joo, mä nyt taitoin äsken. Se ei töjötä siinä mitenkään. Siis kun mulla on ollut jonkun kuukauden silleen, että vähän tuntuu, että on niin kuin nenä tukos. En mä tiedä, onko se vaan joku ilma, lämpötilan muutos tai jotain. Katsotaan, mihin tää Kaad 7, ei kun mikä tää nyt oli, taipuu. Ja Vittoria, Rubino Pro ja Control. Ja Controlliahan löytyy. Ohohoho. Jarrupit on ihan Swissford. Tää varmaan iskee tää tota, niinku ketju osuu tohon chainstayhin ja läppää sen poikki. Mut siis se on mun mielestä vaikee tällaisessa ajossa, kun on tottunut siihen maastoon. Kun sä niinku, tämmöisessäkin säässä voi olla melkein alasti maastossa. Nytkin haudun niinku ravihevon. Ai niin, me ollaan nyt tässä. Tota, nää pizzaleikkurit uppoo jonkun verran tähän hiekkaan. Plus sitten, että maantiekengillä toi jalkautuminen on vähän hitaampaa. On, on. Siis mähän oon maantie pyöräilemässä. Nyt on ehkä poljin kiinni. No 39 ja 25 on pieni välitys. Onks tää se arpa? Yksityisalue. No varmaan ne toimii. Mä en uskalla esimerkiksi jarruttaa nyt ollenkaan tässä kallioon. Sitten täällä on tällaista mukulakiveä. Tässä Ruotsin kylän free ride lineit. En mä nyt täällä pyörä hyndää. Tää on, kun lähestyy tuota nokkaa, niin tää on saman tien poikki. Täällä on kuvattu kaikki vanhat speden länkkärit. Saman montulla. Näillä montulla. Tosin tää ei oo se alkuperäinen monttu, se on vähän tuonempana. Tossa oli ennen semmonen lampi, mikä on käytössä. Mä oon ollut nyt liikenteessä reilu puolitoista tuntia. Edelleen on lätäköt jäässä. Mä en tiedä, onko tää joku yksi astetta. Varpaan päissä huomaa pientä kylmettymistä. Kämmenet ja sormet ja varpaat on tosi yksilöllistä kyllä. Toisille jäätyy tosi helposti ja toisille ei. Eikö sulkin, Ville, ole, kun on joku +7 astetta ja sä oot tunnin pyöräilemässä, niin sulla on jo varpaat jäässä. Ihan oikeesti. Ei tanaa. Ville selitti, että tota, et periaatteessa reitti on ihan selvä, mutta täällä on muutamat semmoset niinku raaputtamattomat arvat. Voi olla päävoitto tai, tai sit tota... mulla on jo pieni vaihde sisällä. Tossa on tommonen kallio tuolla lopussa. Laitoin Villelle kuvan mun renkaista joku päivä ennen kuin me oltiin, tai kun puhuttiin tästä ja sanoin, että kyllä noin pärjää. Mä kysyin vielä, että ollaanko me menossa nyt niinku... Mitähän mä kysyin, että ajetaanko me asfalttia pitkin vai hiekkaa pitkin? Tää ei kyllä on nyt niinku ihan kumpaakaan. Mutta eikö täällä ole ihan hiekka teitä? Häh? Me ollaan taas täällä. Niin ollaan. Eikö täällä ole tarkoitus? Ei. Ei todellakaan. Se oli joku ympyrä vaan. Niinhän se oli. Mutta sit me joudutaan sinne yksityisalueelle täältä. No ei, me päästään tuolta.
Olihan tämähän hyvä kulttuurikierros tämäkin suunto. Eiku Ville tarjoilee. Eiks nää meidän renkaanjäljethän nää on tässä? Mulla on joku räpäti vielä tuolla. Kato, linkku. No, tuleepa sisään ajettua tämäkin pyörä. Joopa joo. Sinne vai? Taijakin oli silleen, että niin, et miten te niinku, et millä sä meet sinne? No pyöräilen. Ai jaa, missä se niinku on töissä? Tää paljon sinne on matkaa? No onko 25 kilsaa? Ja missä se on niinku on töissä? Lentokentä. No miten sä tuut sieltä sit takas? Mä katsoin, että me mennään niinku nyt sille hyvälle gravelille. Tuommoista kovaa savigraveliä. Meti 10 metriä sit. Sit taas tota... No siis onhan tää nyt kova. Sinänsä. Ei oo mitään valittamista, mut... Mä en ihan ajatellut, että me lähdetään tällaiselle ajelulle. Mut tota... Ja sit mä en myöskään... Siis tää on ihan hauskaa. Mut en myöskään... Niinku suosittele tai kehota ketään lähtee niinku ihan puhtaan maantiepyörällä välttämättä. Mites nää? Niin, kun näissähän on kuvio siinä reunassa. Tommonen ristikko viilletty jollain. Voisikohan Korson Maran ajaa tota maantiepyörää? Niin, tähän asti tullaan maantietä normaalisti. Joo, niin kuin meidät himoista. Joo, mutta erikoisvieraalle erikoisreitti. Wow! Oliko tää mun tappusetukki kokonaan täällä? Joo, melkein kokonaan. Se on se banaanivarsi ottaa vastaan. Paha olla imussa, kun roiskii vettä naamalla. Se oli hyvä, kun me Maken kanssa otettiin jotain vetoja ja sit se oli silleen, tuu se peesissä, joo, sit se kaksi sekuntia etuukka. Se on Simon kylässä oli ne kisapiin. Joo, joo. Sekin olisi varmaan nyt aika rullaava rata, kun se on jutut, että se on jää. Tuolta sais lisää vatteja. Pitää alkaa kirimieheksi. Niin. Sille, että tota, Veikohan olisi kova semmonen tavallaan niinku työjuhta. Niin se on se vika. Vika tai toka vika ennen kiriä. Joo. Mä en oo ihan saletti. Oisko se mahdollisilla päästä tuota hiekkatietä? Oh. Oh. Aina mä mennä hiekkatietäkin. Onko se, että on nyt tullut ajettua? Joo. Krossimiehelle riitti. Täällä on ihan hyviä polkuja. Joo. Onks tää kokaiini? Ei oo. Joo. Joo, ja sit on makeko niin paljon värejä. Nyt on vuoro ruskea santaan, kohta tulee ruskea sellainen selli tuossa edessä. Sitten mennään tuolta yli. Tehdäänkö tässä vaihto? Onko se siis 3 metriä?
sieltä. Joo. Mä ajan jonnekin. Kyllä mä kotiin pääsen, mutta mä en tiedä miten mä pääsen kotiin. Joo, ehkä on helposti kotiin löytää. Jes, kiitoksia. Palataan. Moro. Mulla on nyt 2,5 tuntia mittarissa. Ainoa mistä... Niinku... Oota, mitä se sano? Oikealle ja sit vasemmalle. Ja muuten on tosi sopiva vaatetus. Varpaan päät tuntuu vähän viileältä. Tarkkaa lämpötilaa en tiedä. Nyt veikkaisin jotain 3. Saatais olla tarkka noitten kolmioitten kaa. Sieltä tulee niitä autoja aina takaa. Sehän ei tarvi pysähtyä siihen kolmiolle, vaan menee tohon risteykseen asti. Niin. Mä en muista sanoinko mä siinä, mä kasasin tätä pyörää, että nyt ei oo pyykkinarruja enää tässä. 105-set, 10-vaihtajat, ja kun 10 nää kahvat, 5700. Parempi muotoilu, ei pyykkinaru, kliinimpi. Erittäin hyvä. Tällä hetkellä mä yritän päästä pois Vantaalta. Mä oon jossain jumbolla ja jotenkin vaan täältä ei niinku päässyt tota kehä kolmosen vartta. Ei löytynyt niinku pyörätietä. Ai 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 ai. Once again, kun haluaisin vain ajaa. Nyt mä luulen, että mä tiedän, missä mä oon. Tätä vaan jatkaa. Tätä jatkaa. Mä en tiedä, johtuuko se renkaista, kun mun mielestä tää ohjaalaakeri on ihan herkkä, mut ne on sellainen jotenkin halu mennä niinku ihan täysin suoraan näin renkailla. Välillä tuntuu, että se ihan kuin ajaisi jossain urassa. Ei se nyt taas tunnu. Miksi se joskus tuntuu? En tiedä. Hiekalla ja maastus toimii kyllä erinomaisesti. 28 milliä joustoa löytyy. Sivuskuvio pitoa löytyy. Onkohan tästä vastatuuli vai miten käy tuota viimaa? Kumminkin niinku hiessä koko ihminen silleen kevyesti, eli on vähän kosteet vaatteet. Se voi aina sit kun on vähän viileämpää ja pidempää ajaa, niin voi tehdä tepposet noi olosuhteet. Et sit vaan niinku tulee joku horkka tai kylmä. Et ton työmatka nyt niinku pystyy ajaa melkein missä vaan aina, mut on sit eri kun ajaa vähän pidempää. Nyt tulee se paras hetki. SIS. Redberry. Aika semmoista rajuu siirappista kampetta, mutta on niin hyvää, kun on ajanut pitkään. Wow! Ai niin, nämä hanskat. Sanoinko mä näistä mitään? Näissä lukee Shimano ja näissä lukee Gore Windstopper. Toiminut ihan mallikkaasti. Siinä paketissa luki, olisiko -2-+5 se lämpötila. Tai jotain sinne päin. Tänään toiminut ihan hyvin. Maastos toimii varmasti hyvin pakkasellakin. Ja tästä en ole ihan varma, että jos se olisi paljon kylmempää, niin koska nyt ei kyllä ollut sormien kylmentymisestä mitään oireita. Paitsi silloin, kun mä otin hanskan pois ajaessa ja räpläsin puhelin, mitä ei kannata tehdä sattuneesta syystä. 3:20 ajoaika kohta. Siinä on muutama pysähdys kyllä. Keskinopeus 19,6. Sehän oli vauhdikasta se Ville alku. En tiedä mikä ton on sit laskenut noin alaston keskarin. Varmaan liikennevalot. Mut saa nähdä. Mä ajan maantietä kyllä niin pitkään kuin huvittaa ja niin pitkään kuin ei oo tiet pahasti jäässä. Jos menee tästä kylmemmäksi, niin jalkoihin täytyy vielä kyllä hommaa jotain lisävaatetusta päälle, mut tää oli oikeastaan aika optimi. Pientä varpaitten palelua lukuun ottamatta.
Toki tässä nyt on se oman motivaation kannalta. Mä vaihdoin just rungon. Tuntuu tosi hyvältä. Tulee lisää motivaatioa. Sitten mä ajoin se Giro di Espoo. Ja sitten oli varmaan muutama kuukausi, että mä ajan niinku maantiepyörää ollenkaan. Niin sen takia varmaan itsellä on nyt niinku motivaatio edelleen tehdä tätäkin hommaa. Sitten jos on koko kesän vetänyt pelkkää maantietä, niin ehkä se kyllästyttää. Ulkoilu on ainakin mukavaa. Ja jos nyt unohtaa nuo autot tosta, niin vaan tää aika hienon näköistäkin.